oli tarkoitus on valmistua kauppatieteiden maisteriksi eli ekonomiksi niin tuossa keväällä 2018. Ja sitten ajattelin, että sisällytän vaihto-opiskelujakson myös tähän opintoihini. Eli lähden johonkin ulkomaille opiskelemaan ja se tapahtuu todennäköisesti tuossa vuoden päästä keväällä eli 2016. Ja sitten opintojen jälkeen niin olisi hauska, jos työllistyisin suht nopeasti niin oman alan johonkin kiinnostavaa tehtävää, eli ehkä johonkin vakuutustieteeseen liittyvään työtehtävään. Joo, yhteiskuntaoppi on ollut tärkein oppiaine nykyisten opintojen kannalta ja siellä ehkä taloustieteen kurssi, niin siitä on ollut eniten hyötyä. Ja kielten opinnoista on ollut myös paljon hyötyä ja niitä olisi voinut opiskella lisääkin lukioaikana. Joo, tämä lukio on aika pieni, niin mun mielestä siitä on hyötyä silleen, että opettajalla on enemmän aikaa panostaa yksittäisen oppilaan asioihin ja niiltä on saanut hyödyllisiä vinkkejä esimerkiksi ylioppilaskirjoituksiin ja sitten pääsykokeisiin. Hauskin lukiomuisto on musiikin kurssiin liittynyt sellainen Disney-konsertti, joka me järjestettiin. Ja sitten toinen tosi hauska muisto on myös sellainen opintomatka Barcelonaan.